Mä haluan Suomen, joka tarjoaa riittävän perusturvan ja jossa omalla työllä tulee toimeen työn muodosta riippumatta. Nykyisen hallituksen leikkauspolitiikka on tarkoittanut käytännössä hyvinvointivaltion purkamista. Mä äänestän Veronikaa, koska hän on just se henkilö, jolla on kykyä ja mahdollisuuksia vaikuttaa niihin asioihin, jotka on mulle tärkeitä, kuten taistelu ihmisten eriarvoistamista vastaan ja ilmastonmuutoksen torjunta. Nykyinen vanhempainvapaa on mulle ongelmallinen, koska se ei tue yhdenvertaista vanhemmuutta. Vasemmistoliiton ajama perhevapaamalli on mulle tosi tärkeä, koska se edistää tasa-arvoa. Kahden lapsen yksinhuoltajana Veronika elää todellisessa, todella konkreettisessa todellisuudessa. Ja on hyvä henkilö ajamaan niitä asioita, jotka on mulle tärkeitä. Yleensä tietysti sosiaalipolitiikka ja muun lisäksi, mitkä on äärimmäisen tärkeitä. Hän on myöskin mulle sopiva henkilö tukemaan koulutusta ja tieteentekoa ja varmistamaan se, että Suomessa on taitoa ja ymmärrystä tulevinakin vuosikymmeninä. Veronika puolustaa, arvostaa ja kunnioittaa taidetta. Jag röstar på Veronika för att hon tar klimatförändringen på allvar och jobbar för asylsökanden mänskliga rättigheter och jämställdhet. Päätteeksi tarvitaan henkilöitä, jotka ymmärtää talouden olevan ihmisiä varten, eikä päinvastoin. Talouspolitiikan päämääränä tulee olla ihmisten tasa-arvoisen hyvinvoinnin edistäminen. Siksi eduskunta tarvitsee Veronikan kaltaista ihmisoikeuksien ja hyvinvointiyhteiskunnan puolustajaa. Humaanimman ja tasa-arvoisemman Suomen puolesta. Muutos on mahdollinen. Siksi mun ääneni saa Veronika Honkasalo. Siksi ääneni saa Veronika Honkasalo. Därför röstar jag på Veronika.